no, oye, sus tarjetas son että vanhemmilla on suomalainen tuomioistuin tai yhteiskoulutus. Kiitos. Joo. Ymmärsinkö oikein? Eli ensiksi Rimma Salosella oli yksinhuoltajuus ja Paavo Saaren vaati huoltajuutta. Ja lopulta, mikä tuomioistuin viimeksi tekemään päätöksen ja mitä se sisältää? То есть сначала были одна причина ребенка, потом, видимо, Павла Фибова тоже статус ребенка. То есть какой суд там последний принял решение о том, что кто является опекуном ребенка? Она просто припутала, она не понимает, кто как, когда. Ну да, действительно, я являлась единственным опекуном до тех пор, пока я не дала свое согласие на то, чтобы отцом стал Павел. То есть это его ребенок, и поэтому я подумала, что действительно должен другому ребенку быть отец. И теперь сейчас очень сожалею. Я тогда oli tämä lapsen yksinhuoltaja, siihen saakka kunnes isyys vahvistettiin ja hän oli sitä mieltä, että hän haluaa, että lapsella on isä ja silloin hän sitten antoi suostumuksensa tähän, myös tähän isän huoltajuuteen ja sitten mitä hän nyt sitten suuresti katsoi. Mutta mä voisin lisätä tähän, että siis lapsihan syntyi avioliiton jälkeen tämän tiedoksen.